Hyvä!
sitten. Ja ylös. Just. Noin. Rauhassa vaan. Ihan rauhassa. Hyvä. Ja toiseen ranteeseen paina. Hyvä. Pidä siinä toisen ranteestakin. Just siinä ranteesta. Noin. Action. Hyvä. Roitut siinä vaan. Just noin. Hyvä. Ja ranteesta kiinni. Molemmat kädet ranteeseen. Just noin. Ja sitten vaan rauhassa. Valmi pysyy tiukasti. Nouset itse vähän mukana. Noin. Ja pidät painetta toiseen ranteeseen. Hyvä. Sitten. Painetta toiseen ranteen. Just. Jäästi menee. Pystyt hengittämään ja molemmat käsit. Samaan ranteeseen. Just. Hyvä ja toisesta ranteesta taas kiinni. Action. Hyvä. Siitä vaan. Mene mukana, mene mukana ylöspäin vaan. Ylöspäin mukana. Just noin. Hyvä. Saatko se sitten? Saks. Ja ylös! Rauha, rauha! Rauha, rauha! Olli Palmi! Rauha! Rauha! Painopistettä alas! Perset alas! Perset alas! Ei mitään hätää, noin ei tunnu missä. Polvi siitä, vasen polvi oli, vasen polvi! Tää on persettä alas vähän. Leuka alas siellä. Hyvä. Sieltä vaan. Tulee samanlaisesti. Hyvä. Hyvä. Rauhallisesti vaan. Aivan. Jalat liikkuu, jalat liikkuu. Oli. Hyvä. Muista mitä on reinottu siitte. Avustajat Häkistä, ottelu kolmas ja viimeinen erä. Ja nyt Raimo saa kannatusta ottelulle. Ei mitään hätää. Noin! Vittu
potku lähtee, niin pöntä. Heittää suoraan triangelin siitä. Pois sieltä. Tämä peli on aivan rauhassa. Lähde sitä lockdownia. Lockdownia haet. Hilla lukoon. Rauha, kädetä lockdownia. Jalat apu, jalat apu. Koko aika. Lantio lentää ja jalat tulla apuun. Hyvä! Toi! Mitä? Ei tuu, ei tuu. Se nyt on ihan varma. Värkkääntyy siitä. Pain, tänne pain. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa oli, menee tosi hyvin. Jalkoja vaan sinä aina. Ihan rauhassa. Sähkää hommaa. Hakee käsitriangelia. Mene pois sieltä. Käsi. Hyvä. Sitten jalkoja, sieltä vasen jalka suulla. Varo kättä. Hyvä, ei mitään. Tuomioon. Kaikin tuomarien